No, mä olen sosiaalitantta, niin kuin mä itseäni kuvaan, ja mun ykköslähestymisnäkökulma on se, että miten alkoholin käytöstä aiheutuvia haittoja pystytään ehkäisemään. Se on mun roolini ja se istuu minuun. Toinen puoli on sitten se, että kuten sanoin, niin pitää pystyä yhteensovittamaan elinkeinoelämän odotukset, ravintolatoiminta, matkailu ja niin edelleen. Tämä on se harjoitus, jota tässä joudutaan ja saa tehdä. Mulle se kansanterveyden näkökulma on se ykkösasia. No, sehän on yksi oire tai yksi seuraus meidän alkoholipolitiikasta, siitä mitä me harjoitetaan. Ja omalla kohdalla, kun on ollut päätöksentekijänä tässä talossa jo aika kauan, niin muistaa erilaisia vaiheita. Yksi kohta oli se, kun Virosta tuli Euroopan unionin jäsen ja me tiedettiin etukäteen se päivä, mutta esimerkiksi meidän alkoholin hintataso verotuksen kautta pidettiin tietyllä tasolla ja yhtenä päivänä, ja se oli se päivä, jolloin Viro liittyi Euroopan unioniin, niin sitten meillä verolainsäädäntö muuttui, jolla pudotettiin alkoholin hintaa. Se oli välttämätön tehdä, jotta siinä tilanteessa se hintaero ei olisi kasvanut liian suureksi. Se on kysymys, jossa on myös jatkuvasti tämmöinen tilanne, että meidän pitää seurata, mitä Virossa tapahtuu, koska sillä on suora vaikutus siihen, että mitä meidän alkoholipolitiikassa tapahtuu, minkä verran laivalla alkoholia kuskataan maasta toiseen. Meillä on tilanne, jossa ihmiset niin kuin tekee päätöksiä jaloillaan, ja kyllähän ne väkit, jotka sieltä kannetaan tuolta rajan toiselta puolelta, niin totta kai sitä miettii, että voitaisiko ne samat ostaa täältä Suomesta, mutta että se on ongelma, jossa pitää pystyä tämä tasapaino myös etsimään. Ei ole helppo ratkaisu. Mä lähestyn asiaa ensisijaisesti sosiaalipoliittisesta näkökulmasta, ja se ykköstavoite, joka silloin on niin kuin pöydällä, niin on musta, että miten me pystymme vaikuttamaan siihen, että lapset ja nuoret ja heille lähetettävä viesti, niin se on se osa alkoholilain kokonaisuudistusta, jota odotan tänne eduskuntaan ja toivon, että seuraava hallitus sen tekee, niin mä lähestyn ensisijaisesti siitä näkökulmasta. Sitten mä tiedän esimerkiksi, että meidän eduskuntaryhmässä on niitä, jotka lähestyy puhtaasti elinkeinopoliittisesta näkökulmasta, että mehän tullaan keskustan sisälläkin tätä on käyty ja tullaan käymään tätä keskustelua. Yksi semmoinen hyvin konkreettinen asia on se, että mitä noille pienpanimoille tehdään, millaisessa lainsäädännössä, millaisessa puitteissa he esimerkiksi toimii. Meillä on kymmeniä pienpanimoita, maatilaravintoloita, jossa on omaa alkoholituotantoa, niin mä vapauttaisin heidän tekemistään siitä ja mahdollisuuksiaan toimia ja myydä esimerkiksi alkoholia. No sitten toinen asia ja se yksi iso kysymys, jossa esimerkiksi mä tunnustaudun vuosien saatossa takinkääntäjäksi. 20 vuotta sitten mä olin vankasti sitä mieltä, että viinit pitäisi saada päivittäistavarakauppaan myyntiin, ja tänä päivänä mä olen ehdottomasti sitä mieltä, että meillä pitää Alkon monopoli pystyä säilyttämään. Mun ykkösasia on nämä lapset ja nuoret ja koittaa vaikuttaa heihin, koska me 50-vuotiaat harmaapäät, niin meillä on jo omat tapamme ja tottumuksemme ja me eletään näiden kanssa, mutta lapset ja nuoret on se, johon voidaan vaikuttaa ja joihin esimerkiksi alkoholimainonnalla vaikutetaan. Ei sitä mainontaa olisi, jos ei sillä yritettäisi vaikuttaa.